Excuse me, where am I? You are in Laos. Lao. Yeah. Can I have one beer Lao and hangover special, please? Darrasen Travellerin pelastus on Dondetin saarelta saatava maailman paras kankkuskuositus, eli Hangover Brunch. Tää sisältää kaikkia niitä rasvaisia ja suolaisia ainesosia ja elintarvikkeita, joita viinan runtelema keho tarvitsee sisäänsä. Eli siinä on ranskalaiset, patonkia, juustoa, munakokkeli, valkosipulin kera, kylmä limppari, biniä ja sokerina pohjalla. Tää on aivan käsittämätöntä. 500 milligrammaa parasetamolia ja 10 milligrammaa valiumia. Jos ei tällä lähde darra, niin ei lähde millään. Tässä on kaiken paha alku ja juuri, kärmesviina. Siinä on matelia tungettu pulloon ja päälle kaadettu maailmankuulua indokiinalaista riisipontikkaa. Aivan hirvittävää tavaraa, aivan hirvittävä rapula. Ilman tätä ei ole mitään toivoa pelastua kärmesviinan jälkeen. What is different between spliff and joint? Spliff bigger? Big. It's bigger. Okay. Kun kankkusesta on ruvettu pikkuhiljaa pääsemään yli ja ollaan niin sanotusti seesteisissä sekiksissä, on aika ottaa auringonlaskun Beer Lao. Beer Lao, tämä loistava panimotuote Indokiinasta, voittanut useita palkintoja ja on järkyttävän halpaa. Tämä maksaa noin 60 senttiä pullo. 2 suomalaisen olutpullon kokoinen ja hyvän makuinen. Laosissa ryypiskelijä on hyvä muistaa, että jokaisesta kylästä löytyy tällainen pieni pontikka tehdas, jossa valmistetaan riisiviskiä, eli Lao Laoa. Täällä äijät istuskelevat, tiputtelevat ponua, dokailevat ja mässyttelevät, mikä sen mukavampi elämäntapa ja elinkeino. Tässä vaiheessa olisi ehkä syytä muistuttaa kirjallisesta lainauksesta. Hyvä ystäväni Veikko Huovinenhan on sanonut, että dokauksen yhteydessä zakuskapalojen merkitystä ei ole syytä väheksyä. Tämän ovat laosilaiset ymmärtäneet niin hyvin. Kapkäm. Kapkäm tarkoittaa pikkusuolaista, jota ryypiskelin yhteydessä nautitaan. Se voi olla kuivattua puhvelin nahkaa, mutta tässä tapauksessa perus suolakalaa. Aivan herkullista. Kyllä rupeaa taas Brenna tipahtelemaan. Tästä kun 60-70 pinnasta laulaa kiskaisee huiviin, niin alkaa se Laosin nappomiehen päivä lähtemään uuteen nousuun. Tässä kun on muutaman tunnin pudotellut tätä laulaa tauluun, alkaa toi huikopala osasto menemään pikkusen vaikeammaksi. Siinä vaiheessa tehdään chili-setti. Eli napataan helvetin vahvaa chiliä. Ripotellaan sitä suuhun. Lieskat tulee, mutta laolo janon sammuttaa ja mehukkaaksi olon saa. Laosilaiset hallitsee nenättelyn. Lisää mäsäytystä tuotiin pöytään, lisää kyytipoikaa. Siinä on gingeriä, siinä on chiliä, siinä on kalaa. Ja vähän kynsilaukkaa kyytipojaksi. En mä uskalla tota chiliä kokonaan. Jurri putoaa.